kokemusasiantuntija-uutisista opiskelija Samppa ja kokemusasiantuntija-uutisten Krisu tässä, morjesta. Se on moikka vaan kaikille. Lähdettiin tekemään taas tällaista, että etittiin netistä mielenkiintoinen uutinen ja löydettiin tällainen kuin 5 maailman koukuttavinta ainetta. Ja Krisu lukee teille tästä uutisesta vähän johdantoa, että pääsette mukaan. Olepa hyvä, Krisu. Kiitoksia, Samppa. Elikkä heroiinin ja herkommin koukkuun, mutta riippuvuutta aiheuttavien päihteiden kärkijoukosta löytyvät myös nikotiini ja alkoholi. Skottilaisen yliopiston luennoitsija tutkija listaa CNN:llä 5 helpoiten ja eniten riippuvuutta aiheuttavaa päihdettä. 5 koukuttavimman päihteen joukossa ovat heroiini, kokaiini, nikotiini, barbituraatit sekä alkoholi. Tutkijan mukaan päihteiden laittaminen järjestykseen ei ole aivan yksinkertaista, sillä päihteiden riippuvuutta aiheuttavia ominaisuuksia voidaan tarkastella eri näkökulmista. Esimerkiksi sen perusteella, millaista haittaa ne aiheuttavat, missä määrin päihde nostaa dopamiinitasoa aivoissa, millaisia vieroitusoireita päihde aiheuttaa ja miten nopeasti päihde aiheuttaa riippuvuutta. Tutkijan lista perustuu erään brittiprofessorin johtamaan tutkimukseen, jossa asiantuntijaryhmät arvioivat päihteiden haittoja sekä riippuvuutta aiheuttavia ominaisuuksia eri kanteilta. Pysykää mukana. Se on juurikin näin. Ja ensimmäisellä listalla on siis heroiini. Ja mä luen teille tämän johdannon tästä. Asiantuntijat nostivat tutkimuksessa heroiinin kaikista koukuttavimmaksi päihteeksi. Heroiini on opiaatti, joka nostaa aivojen palkitsemisjärjestelmän dopamiinitasoa eläinkokeissa saatujen tutkimusten mukaan jopa 200% normaalitasosta. Dopamiini aiheuttaa mielihyvän kokemuksia ja vaikuttaa elimistöön piristävästi. Heroiini ja muiden opioidien väärinkäyttö on usein yliannostusten ja huumekuolemien taustalla. Ja sitten mun omat mielipiteet ja kokemukset kyseisestä aineesta. Eli mullahan on omia kokemuksia heroiinista hyvin nuorelta iältä ja vähän myöhemmin noin 2 vuoden ajalta käyttökokemusta. Pelottavin aine kyllä mun mielestä kaikista mahdollisista. Just sen takia, että sen eteen tekee lähestulkoon mitä vaan. Ja viittaan täällä nyt niin tällaisiin julmiin väkivaltatapauksiin ja erilaisiin rikoksiin. Muuttaa kyllä ihmisen orjakseen vailla minkäänlaista moraalikäsitystä. Ja tähän ehkä kamalimmat vierotusoireet, mitä on ainakin itse kokenut, kipuineen, hikoiluineen, kylmyyksineen ja mielihaluineen. On kyllä listalla varmasti ihan oikeutetusti ensimmäisellä sijalla ihan sen takia just, mitä se ihmisestä siis tekee. Eli sen moraalittomasti ihan mitä vaan tekevän koneen. Ja korkean yliannostusriskin takia usein kuolevia tuottamana aineena sekä väkivallan aiheuttajana. Mitäs Risu sun kokemukset ja mielipiteet? Joo, pystyn samaistumaan tuohon tosi paljon. Ja itse tosissaan olin 14V, kun aloitin heroiinin käytön IV:nä. Ja sain kyllä huomata sen, että jäin koukkuun tosi nopeasti. Ja tosiaan heroiini oli kyllä sellainen aine, mitä piti saada mahdollisimman nopeasti lisää. Ja viekkarit oli jotain aivan järkyttävää.
niin kuin kuvasit, niin ne fyysiset piakkarit oli niin kovat ja ne tuli niin nopeasti, että se niin kuin pisti itselleen sitä vauhtia siihen aineen hommaamiseen. Kyllä. Ja en ollut itse kokenut koskaan mitään vastaavaa. Joo. Ja mulla kävi hyvä tuuri itse asiassa, että siinä kun olin sen reilun vuoden verran käyttänyt, niin jouduin sinne perhekotiin, niin mun piti lopettaa väkisin se aine siellä. Ja en myöhemmällä iällä koskaan tullut sitten enää käyttäneeksi heroiinia. Tajusin sen, että mitä myrkkyä se oikeasti on. Joo. Ja on kyllä oikeutetusti listan kärjessä just näistä vierkkareista ja sitten myös se, että ihminen tekee mitä vain saadakseen sitä ainetta. Sepä. Näin. Kakkoskohtana kokaiini. Toiseksi eniten riippuvuutta aiheuttavaksi päihteeksi tutkijat nimeävät kokaiinin. Kokaiini on stimulantteihin luokiteltu päihde, joka vaikuttaa keskushermostoon kiihdyttävästi. Kokaiini aiheuttaa riippuvuutta kiihdyttämällä dopamiinin välittymistä aivojen palkitsemisjärjestelmässä. Tutkimusten mukaan dopamiinia voi välittyä jopa 3-kertaisesti normaaliin verrattuna kokaiinin vaikutuksesta. Ja oma mielipide kautta kokemus kokaiinista. Olin 18V, kun kokaiinia aloin käyttämään viikoittain. Ja ihan biletystyylissä, eli niin kun, aina kun menin bileisiin, niin rupesin aina yleensä sitten vähän kokaiinia käyttämään. Ja siitä tuli semmoinen vakio bilehuume itsellä. Todella koukuttava. Ja tosiaan pyrin välttämään monen päivän kokaiiniputkia just sen takia, että koin liian koukuttavaksi. Ja tavallaan myös todella kallis aine kyseessä. Itellä kun noita riippuvuuksia tosissaan oli jo aika lailla, niin ajattelin, että tähän ei kannata koukkuun jäädä. Joo. Ja onko oikeutetusti listalla? Todellakin on. Jos usein käyttää, niin tosi helposti jää koukkuun. Just se euforia ja se voima, niin kuin semmoinen voittamattomuuden tunne oli se, mitä se mulle ainakin toi. Ja sitten kun se arki taas loppujen lopuksi koittaa, niin sitä on semmoinen vähän masentunut ja alakuloinen ja mikään ei oikein tunnu miltään. Mites Samppa sun kohdalla kokaiini? Joo, no mä en ole silleen niinku koe olleen ikinä koukussa kokaiiniin, mutta on kuitenkin ottanut sitä ja heroinin jälkeen jotenkin tunnistin siitä kokaiinista samanlaisia piirteitä ja ymmärsin vähän niin kuin pitää sitä välimatkaa siihen aineeseen. Ja mullehan sitä kokaiinia tuli nenän eteen vasta vähän myöhemmällä iällä, eli tuossa noin joskus 25-vuotiaasta eteenpäin. Mutta kuitenkin todella koukuttava ja kallis aine, jota on kyllä tosi helppo sortua vierotusoireissaan hakemaan lisää. Mutta mä käytin noihin aikoihin silloin niin paljon kaikkea muutakin, mikä varmasti osaltaan esti multa sen kovemman kiinnostuksen siihen tai tähän aineeseen. Sama. Sitten tämä listasijoitus, niin kyllä se ihan oikeutetusti kakkossijalla on ihan sitä tai tästä aineesta tulevan euforiapurkauksen ja estottomuuden tunteen takia on liiankin helppo tottua ja vierotusoireista seuraavaan väsymykseen ja mikään ei tunnu miltään tunteeseen sekä järjenvievien mielihalujen takia. Mielestäni ihan yhtä lailla ihmistä vievä aine kuin heroiinikin. Näin. Kyllä. Kolmantena listalla on tupakassa voimakkaimmin riippuvuutta aiheuttava aine, eli nikotiini.
Nikotiini onkin hyvin koukuttava ja yli 2/3 amerikkalaisesta, jotka ovat tupakoineet, ovat kertoneet tulleensa riippuvaisiksi tupakasta jossain vaiheessa elämänsä. Ja meikäläisen kokemukset nikotiinista, eli tarkemmin sanoen ehkä tupakasta kuitenkin, eli 11-12-vuotiaasta asti on tupakkaa polttanut ja koen sen kyllä piinallisenkin koukuttavaksi ja ilman sitä on vähän niin kuin pinna kireellä koko ajan ja ei se keskittyminenkään oikein luonnistu. Olen ollut kerran 3 kuukautta polttamatta, mutta sortunut taas uudelleen ja poltan siis edelleen tänäkin päivänä. Mutta hankalaksi mä koen tämän asian sen takia, että tupakka on laillista, enkä niinku tämän takia osaa ajatella sitä ehkä niin haitallisena kuin se nyt oikeasti onkaan. Ja on kyllä listalla ihan oikeutetusti 3. sijalla, aiheuttaa todella paljon ennenaikaisia kuolemia ja syöpää, keuhkoahtaumia, sydän- ja verisuonitauteja. Mielestäni tupakasta voisi kyllä tehdä tässä vaiheessa maailmaneloa jo ehkä laittomankin, eikä vaan paheksua sitä polttavia ihmisiä. Tässä meikäläisen. Mitäs Krisu sun kokemukset? Hyvät kuitit, kyllä. Omat mielipiteet kautta kokemukset nikotiinista. Itse aloitin siinä 10-vuotiaana noin polttamaan tupakkaa ja olen polttanut koko aikuisikäni, niin kuin äänestä kuuluu. Ja vasta huumeiden lopettamisen jälkeen reilu 5,5 vuotta sitten tajusin, kuinka vaarallisesta ja koukuttavasta aineesta on oikeasti kyse. Sillä mä en ole tähänkään päivään asti pystynyt kokonaan lopettamaan tupakan polttoa. Huumeet joo, mutta sitten röökin polttamista ei. Eli kyllä se nyt kertoo aika paljon siitä, että miten niin kuin vaarallinen kautta vaikeasti lopetettava aine se tupakka on. Ja onko se oikeutetusti listalla? No todellakin on. Tuhoaa keuhkot, riippuvuus on tosi kova ja tietty siinä on se tapa, ainakin mun kohdalla. Mä oon semmonen sosiaalinen tupakoitsija, eli mä katson vaikka jotain leffaa telkkarista tai sarjaa ja mä näen kun joku polttaa tupakkaa. Joo. Mulla alkaa tehdä saman tien vielä tupakkaa ja mun on pakko päästä niin kuin tupakille. Niin se on. Ja sit pikku info vielä tähän. Elikkä 1 ainoa tupakka vähentää 7 minuuttia elinaikaa. Tiesitkö tätä? Se on ihan järkyttävää. Aivan Miinusajalla mennään jo. Älä muuta sano. Heijaa. Seuraavaan. Neloskohta, barbituraatit. Barbituraatit eli keskushermoston lamauttavat lääkeaineet, joita käytetään muun muassa masennuslääkkeinä, anesteesia-aineina sekä myös epilepsian hoitoon. Pienet annokset näitä lääkkeitä aiheuttavat euforian tunnetta, mutta suurina annoksina ne voivat olla hengenvaarallisia. Nämä aineet aiheuttavat myös todella paljon riippuvuutta. Omat mielipiteet kautta kokemukset näistä barbituraateista, eli omalla kohdalla benzot oli niitä. Benzot oli ensimmäisiä aineita, mitä kokeilin, ja todellakin saa ihmisen todella sekavaan tilaan, varsinkin isoina annoksina ja yhdistettynä sen alkoholin kanssa. Ja sitten reilu 20-vuotiaana aloin käyttämään enemmän benzoja ihan niin kuin päivittäin. Käytin vuosia putkeen. Ja vasta huumeiden lopettamisen jälkeen mä ajattelin, että nyt on pakko päästä irti myös näistä benzoista. Ja se olikin sitten semmoinen reilu vuoden projekti,
Ja tosiaan ne viakkaritkin kesti semmoisen 6 kuukautta loppupeleissä, ennen kuin kaikki ne vierotusoireet oli kaiken kaikkiaan niin kuin hävinnyt. Onko oikeutetusti listalla sijalla 4? Kyllä, on tosiaan. Ei pitäisi sanoa, että ei ikinä, mutta kun kerran on bensoista päässyt, niin en todellakaan halua enää ikinä niihin koskea. Ja niin kuin sanoin, niin ilman niitä ei pystynyt elämään, eikä myös niiden kanssakaan. Eli aina kun vähän masens tai vähän pikkusen ahdisti, niin heti piti heittää pilleriä naamaan. Ei niin kuin pärjännyt niitä päiviä ilman sitä pilleriä tai yleensä kasaa pilleriä. Ja loppujen lopuksi ne aiheutti niitä oireita, minkä takia mä alun perinkin rupesin niitä syömään. Eli todella koukuttava ja vaarallinen aine on kyseessä. Toki mä ymmärrän, että jotkut niitä tarvitsee ihan niin kuin pystyäkseen selviämään ihan normaalina päivästä ja näin poispäin, mutta niin kuin riippuvuutta aiheuttaa. Mitäs Samppa sun kohdalla? Mielipiteet, kokemukset? Joo, eli meikäläisen mielipiteet. No kyllähän se munkin käyttäjäura lähti liikenteeseen niillä rauhoittavilla, eli siis tarkemmin sanoen bentsoilla, silloin 12-vuotiaana. Ja omat reseptit mulla on ollut 16-vuotiaasta 34-vuotiaaseen asti, mutta mä itse käytin kuukauden lääkkeet lähes aina väärin ihan muutamien päivien aikana. Ja sitten jossain vaiheessa, kun jouduin vankilaan sellaista reseptiväärännösjutuista, sain sitten sellaiset pari-kolme kuukautta kestävät vierotusoireet, vainoharhoineen, pelkotiloineen, päivineen, niin silloin mä kyllä päätin, etten syö bentsoja ainakaan päivittäin, mikä sitten myöhemmin omalta osaltaan varmasti helpotti sitä irtipääsyä niistä lopullisesti. Kyllä. Onko oikeutetusti listalla? No kyllähän se, ja ihan tällä 4. sijallakin, niin ihan siksi, että niistä irtipääsy on todellakin vaikeaa ja älyttömän pitkä prosessi yleensä, minkä vuoksi sitten on todella helppo varmaankin sortua uudestaan käyttämään niitä. Ei mulla muuta. Kiitoksia. Ja 5. ja viimeisenä listalla meillä tänään siis on alkoholi. Okay. Ja eläinkokeissa aivojen dopamiinitason havaittiin nousevan jopa 360% normaalitasosta alkoholin vaikutuksesta. Mitä enemmän alkoholia eläimille annettiin, sitä korkeammaksi dopamiinitaso nousi. Okay. Ja mun kokemukset ja mielipide alkoholista. No ekan kerran mä oon ottanut alkoholia 11-vuotiaana, enkä ole oikein koskaan pitänyt sen tuomasta olotilasta. Ja lisäksi ainakin niin kuin kirkkaista viinoista mä oon kokenut tulevani vähän niin kuin väkivaltaiseksikin, joten mulla nyt on oikeastaan vaan negatiivisia kokemuksia alkoholista. Ja onko oikeutetusti listan siellä 5? No varmasti on, ja voisi mun mielestä ehkä olla vähän korkeammallakin, koska ainakin nyt Suomessa on useinkin syynä kaiken maailman väkivaltarikoksia, ja puhuuhan nämä nyt tämän maan päihdetilastotkin sen alkoholin tuhovoimasta. Eipä mulla muuta, mitäs sulla Krisu tähän? No joo, aika lailla samoilla linjoilla kuin sinäkin. Eli mun mielipiteet kautta kokemukset alkoholista. Tämä oli tosissaan niitä ensimmäisiä aineita, mitä kokeilin. Ja teininä join joka viikonloppu. Ja muuten elämässä alkoholi ei ole oikeastaan kuulunut semmoiseen mun niin kuin repertuaariin. Eli se ei ole pahemmin maistunut.
just sen takia, että joutui tekemään kauhean työn, että niin kuin sai semmoisen kestävän ja niin kuin hyvän niin kuin humalan. Ja mä en tykännyt siitä, että sitä joutuu kittaamaan koko illan ja ramppaamaan vessassa jatkuvasti. Ja sitten niin kuin seuraavana aamulla sä kärsit siitä vähintään sen 1 päivän tai 2 päivää. Ja mitä vanhemmaksi tuli, niin sitä pahemmaksi nämä krapulat niin kuin kävi. Ja tosissaan, niin onko oikeutetusti listalla? Kyllä, ehdottomasti just tämän takia, että mitä kaikkia terveysvaikutuksia sillä on. Ja tosiaan, jos 1 päivän tinttaamisen jälkeen, niin sulle tulee 2 päivän krapula, niin onhan se nyt kyllä aika paha myrkky. Ja varmaan, jos en olisi huumeita käyttänyt, niin tähän olisin todennäköisesti koukuttunut varmasti, jos sen olisi paremmasta tiennyt, niin sanotusti. Ja kaikista näistä terveyshaitoista tämä lista on tosi pitkä. Jos tänä päivänä keksittäisiin, niin en usko, että olisi ihan laillista. Eli tämmöiset mielipiteet. Kyllä. Kiitoksia teille katsojat, että katsoitte meidän uuden videon loppuun asti. Tosissaan hetki sitten meiltä meni toi 100 tilaajaa rikki ja nyt mennään siellä 138. Eli pikkusen matkaa on vielä sinne 1000, mutta tosissaan näitä livejä aletaan pikkuhiljaa tuossa tekemään, kunhan saadaan nämä nykyiset projektit vedettyä loppuun asti. Mutta teille oikeasti älyttömän iso kiitos kaikesta teidän tuestanne. Ootte oikeasti huikeita. Teidän näkyvyyttä. Kiitos. Samppa vielä. Joo, mä haluan sanoa sellaisen asian. Me ollaan saatu teiltä katsojilta hyvää palautetta siitä, että ihmiset on saanut apua ja vastauksia näistä meidän videoista. Ja se on se juttu, minkä takia me tätä tehdään. Eli käykää siellä meidän YouTube-kanavalla ja tilatkaa se meidän kanava, jos ette näin ole tehnyt. Se ei maksa teille mitään. Ja näin me saadaan pikkasen enemmän sitä näkyvyyttä taas ja ehkä joku ihminen sattuu löytämään vähän paremmin taas meidän videon ja saada siitä apua. Ei mitään, kiitokset teille oikeasti 1000 ja miljoonasti. Se on moikka. Morjesta.